Hei, olen Jenna Salmela ja viimeistelen osaan Kaukovainion yksikössä kone- ja tuotantotekniikan perustutkintoa. Kuvaan tätä videota nyt kesätöistä ABB:ltä. Päädyin osalle alun perin opiskelemaan leipurikondittoriksi. Työssä oppimisjaksolla leipomassa kohtasin teolliset tuotantolinjat ja hoksasin, että koneiden parissa työskentely on mitä haluan tulevaisuudessa tehdä. Valmistumisen jälkeen tein vähän aikaa töitä pullapirtillä ja hakeuduin sitten jatkuvan haun kautta takaisin osaan konealalle. Olen viihtynyt molemmilla kerralla talossa hyvin. Rennossa ympäristössä on ollut hyvä oppia uutta. Robotiikan luokassa varustus on alan huippua, opiskelu tapahtuu omassa tahdissa ja opettajat ovat, etenkin tässä aikuispuolella, olleet hyvin joustavia oman elämän ja koulunkäynnin sovituksen kanssa. Työssäoppimisjaksot ovat myös erittäin hyviä tilaisuuksia oppia oikean työelämän toimintatapoja ja näyttää työnantajien omia kykyjä paikan päällä tekemällä. Pääsin sekä pullapirtille että tänne ABB:lle juurikin tekemällä vaikutuksen työssäoppimisjaksolla. Koneautomaatioasenteeksi erikoistumisessa minua eniten kiinnostavat mahdollisuus yrittää käytännön ja aivotyö sekä monipuoliset työllisyys- ja jatko-opintomahdollisuudet, joista valita itselle parhaiten sopiva ura. Tulin mukaan alumni toimintaan, koska tiedän, kuinka hämmentävää on saapua vieraaseen työpaikkaan tai tutustua työelämään ensimmäistä kertaa. Haluan olla apuna saattamassa opiskelijoita heidän uriensa alkumetreillä. Osao. Kaikki on mahdollista.